sanonut, että et haluaisi ehkä jopa sitten niinku tehdä jotain. Että kyllä mäkin ajattelen aika useasti, että en mä tiedä, voisin mä ostaa vähän sellaisen rempattavankin kämpän, että helposti mä siihen nyt saisi ainakin sitten oman näköisen keittiön siihen ja oman näköisen olohuoneen. Mutta sitten jos tajuaa vaan se, että se vasta niin ensimmäinen ongelma tulee siihen, että en mä oo yhtään sellainen ihminen. En mä oo tee se itse tyyppi. Joo, se on ehkä semmonen asia, tai ehkä vähän kadehdin ihmisiä, jotka on silleen taitavia käsistään ja esimerkiksi osaa rakentaa vaikka pöydän. Joo. Se on mun mielestä jotenkin siistiä. Oot sä ikinä koittanut? Mä ala-asteella silloin, kun oli tämmönen niinku tutustumisjakso, että kaikki oppilaat, että pistettiin vähäksi aikaa niinku pojatkin sinne tekstiilitöihin ja sitten niinku testattiin niitä teknisiä töitä ja sitten piti suorittaa valinta, että kumpi otetaan ja kaikkihan niinku tavallaan ne oli niinku silleen etukäteen jo tiedossa, että miten tää valinta tulee menemään. Paitsi mä valitsin tekstiili, niinku ainoana poikana siinä koulussa. Mä joudun rehtorin puhutteluun. Onko se niinku ihan varma? Joo, oikeesti. Koska mun teki niinku suuren vaikutuksen se, että siellä tekstiilitöissä niin siellä oli tämmönen niinku, piti suorittaa tämmönen niin sanottu ompelukoneen ajokortti. Oli piirretty paperille tämmönen rata, mitä joo, kyllä. Se on muuten sun jälkeen, niin me ollaan esimerkiksi molemmat se suoritettu, että kyllä sitä, niin sitä varmaan edelleen ajetaan. Joo, siinä oli kumminkin ompelukoneessa oli se kaasupoljiin ja oli sitä aikaa, kun musta piti tullut formulakuljettaja. Aivan! Niin asiat nivoutuu yhteen, niin mä olin silleen, että tää on siisteintä, eikä mä haluun niinku ajella tällä ompelukoneella rataa. Mutta sit se osoittautui, että se, niinku, se arki siellä tekstiilikässässä ei ollutkaan niinku pelkästään sitä ompelukoneella ajelua. Ja kyllä mä sit jossain vaiheessa vaihdoin näihin teknisiin töihin ja tein faijalleni muistaakseni joululahjaksi linnunpöntön, mikä oli silleen, niinku, sanottaisiko, että se oli aika robusti. Ja se on niinku mielenkiintoinen tämmönen niinku arkkitehtoninen ratkaisu, minkä mä siihen tein, että siinä ei ollut niinku pohjaa. Se ei muistaakseni mennyt mihinkään puuhun, mutta se olisi linnuille ollut sillä hyvä ikävä. Lentää ovesta sisään. Siinä on vähän tollaista papillon henkeä kyllä kieltämättä silleen, että joka päivä joutuu jossain niinku ristiriipunnassa olemaan omilla kämpillä, koska ei ole lattiaa. Siinä joutuu vähän niinku voimannäytöksiä. Mutta se kertoo niinku näistä ehkä mun tämmöisistä käsityö- ja kädentaitoskillseistä. Vaikka toisaalta niinku käsityöläistaito jotenkin tää niinku musiikkikin on ja soittaminen. Mutta se on mun suuntautunut sit sinne. Hienoa. Uusi albumi, se on siis pihalla ja Ääreviivoja on sen nimi. Ja kuunnellaan sitten seuraavaksi musiikkia ja puhutaan sitten vähän lisää tästä kiertueesta, joka myös starttaa ja niin poispäin. Niin puhutaan siitä vähän lisää. Kuunnellaan Anssi Kelan uutta musiikkia, Ilves-niminen kappale tuolta kyseiseltä levyltä ja jatketaan sen jälkeen Anssin kanssa. Yle X aamu. Viki ja Köpi. Aamun parhaat naulut kuuluu sulle.
Anssi Kelalta tuoretta musiikkia, Ilves-niminen kappale, ja tää kyseinen kappale muuten löytyy myös tuoreelta albumilta.